Sähköpostimarkkinointi ei toimi B2B-kaupassa, paitsi jos teet sen näin. Jonkin aikaa sitten istuin lounaalla vanhan tuttuni erään pienen konsulttiyrityksen toimitusjohtajan kanssa Aleksanterin kadun La Torrefazzionessa. Kerroin hänelle, kuinka on sääli, että suomalaisyritykset eivät osaa käyttää sähköpostimarkkinointia. Hän vastasi siihen, että no joo, onhan se niin, että uutiskirjeet, kun ne ei vaan toimi meidän bisneksessä. On pitempi sykli ja tarvitaan luottamusta, että se ei voi korvata myyntiä. No, siihen mä sanoin, että ihan totta. Sähköposti ei korvaa myyntiä, mutta se voi helpottaa sitä. Varsinkin, jos ei lähetä uutiskirjeitä. Ja kun mä sanoin näin, otin ihan rauhassa haarukallisen salaattia ja kuuntelin sitä mutustellessani, kuinka ratikka kolisi alhaalla samaan aikaan, kun lounasseurani odotti, että selittäisin. Moi! Mä olen Kari Koski-Kallio. Autan yrityksiä houkuttelemaan asiakkaita tarinan avulla. Olen kauppatieteiden maisteri, jolla on yli 20 vuotta kokemusta asiantuntijapalveluiden myynnistä ja markkinoinnista. Olen myös tieteiskirjailija Rock Forsberg ja Storybrand-sertifioitu copywriter ja coach. Jos haluat lisää markkinointivinkkejä, klikkaa subscribe ja like. Ja takaisin Aleksanterin kadun La Torrefazioneen. Mä selitin. Uutiskirjeitä, tiedäthän. Kuvia, vinjettejä, otsikoita yrityksen uudesta strategiasta, nimityksistä, asiakkaista, viime vuoden tuloksesta. Ja jokaisessa on kehoite lue lisää. Se ei toimi. Ja silti valitettavan moni B2B-asiantuntija yritys tekee juuri noin, silloin kun tekee. Mutta lounasseurani oli vielä epäileväinen. Jatkoin. Sähköpostimarkkinointi toimii. Viime vuonna Litmuksen tekemän jenkkitutkimuksen mukaan sähköpostimarkkinoinnin return on investment on 3600%. Ja vaikka se olisi Suomessa vaan puolet siitä, niin se olisi silti todella kova. 18-kertainen tuotto siihen laitetulle rahalle. No nyt hän oli selkeästi kiinnostunut. Jatkoin. Asiakkaalle pitää lähettää viestejä, jotka syventävät suhdetta. Näyttää asiantuntemusta, puhua siitä, mikä on asiakkaalle relevantteja. Ei firma, vaan se, että mitä asiakas saa teidän kanssa työskentelystä. Yksi juttu per sähköposti ja aina välillä loppuun call to action. Hän oli ihan selkeästi kiinnostunut, mutta sanoi, että okei, mutta me on nytkin tosi vaikea löytää relevanttia sanottavaa meidän blogeihin. Siihen mun oli helppo hymyillä ja sanoinkin, että se on helppo ratkaista. No, me jatkettiin keskustelua siitä, mitä asiakkaille ihan konkreettisesti kannattaa lähettää ja miten voi keksiä rajattomasti relevanttia sisältöä. Ja keskustelun lopuksi hän sanoi, että tässä on idea, voisinkin keskustella tästä johtoryhmän kanssa. Juttuhan on niin, että sähköpostimarkkinointi ei ole kuollut. Kyllä, spämmiä tulee paljon, mutta olen varma, että sinäkin tilaat uutiskirjeitä niiltä yrityksiltä, jotka puhuvat sinua kiinnostavista asioista tai tarjoavat niitä palveluita tai tuotteita, joita sinä haluat. Saattaa olla, että et aina lue niitä, mutta pelkästään se, että näet otsikon, pitää yrityksen mielessäsi. Tutkimusten mukaan jopa 82% ihmisistä silmäilee otsikot, vaikka avausprosentti olisi vain noin 20%. Mutta se riittää. Kun sä tarvitset heidän tarjoamiaan palveluita, tiedät, kehen ottaa yhteyttä. Se yritys on sun mielessäsi. Se johtuu siitä, että kun sä oot lukenut heidän sähköpostejaan pitkään, se tuntuu kuin tuntisit heidät. Ja sehän tarkoittaa taas sitä, että suhde on syventynyt ja luottamusta on rakentunut. Ja kun otat yhteyttä myyjään, hänen ei tarvitse aloittaa alusta. Mieti nyt omaa yritystäsi. Käytätkö sähköpostia luomaan kuvaa yrityksestäsi asiantuntijana ja rakentamaan luottamusta ennen kuin potentiaalinen asiakas edes kohtaa myyjää? Jos et, myyjäsi joutuu tekemään huomattavasti enemmän töitä ja tulokset jäävät silti laihemmiksi. No, miten teet sähköpostimarkkinointia niin, että se kasvattaa asiakkaan luottamusta? Kerron siitä myöhemmin, mutta jos haluat päästä nopeasti liikkeelle, varaa kanssani sparrailupuhelu. Niin puhutaan siitä, mitä sinun asiakkaillesi kannattaa ihan konkreettisesti lähettää ja miten voit keksiä rajattomasti relevanttia sisältöä, joka tempaa asiakkaasi mukaan. Tässä tämän päivän vinkki. Jos haluat lisää markkinointivinkkejä, klikkaa subscribe ja like.